Erään kansan historia on aina ollut arvoitus. Joen kansan, Niilin kansan. Matka muinaiseen Egyptiin johdattaa sinut menneen ajan tunnetuimpien egyptologien mukana tämän mahtavan joen rannoilta pyramidien salaisuuksiin ja jumalten kunniaksi suoritettuihin rituaaleihin. Paikkoihin, joissa Egyptin sivistys on kukoistanut yli 4000 vuoden ajan. Arkipäivän elämä, faraoiden hovin komeus, seinämaalausten mystinen kauneus ja Luxorin ja Teben temppeleiden mahtavuus. Nämä ovat vain muutamia pysähdyspaikkoja löytöretkelläsi halki sivistyksen, jonka muistomerkit ja taide ovat uhmanneet vuosisatoja ja joka on jättänyt historiaan lähtemättömät jäljet. Aleksandria, helleenisen maailman tärkein kaupunki. Aleksanteri Suuren perustama kaupunki oli Ptolemaiosten valtakunnan pääkaupunki Kleopatran aikaan asti. Heliopolis, muinaisen Egyptin henkinen keskus ja auringonjumalan temppelin sijaintipaikka. Beni Hassan. Sen kallioon hakatut haudat kuuluvat Egyptin muistomerkeistä kiinnostavimpiin. Ylistyslaulu tavallisille ja jalosukuisille ihmisille, jotka elivät näillä seuduilla yli 3000 vuotta sitten. Thank you.
Tel el Amarna, autiomaa, jonne Akenaten, auringonjumalaa palvova harhaoppinen farao, rakennutti nyt jäljettömiin hävinneen pääkaupunkinsa mahtavine palatseineen ja Aten jumalalle omistettuine suurine temppeleineen. Dendera. Tärkeä kaupunki faraoiden ajalla sekä kreikkalais-roomalaisella kaudella. Alueen jumalatar oli Hathor, lehmäjumalatar, jolle oli omistettu upea temppeli. Kuninkaitten laakso. Theben länsipuolella karussa laaksossa sijaitseva faraoiden suuri hautausmaa, josta löydettiin Tutankhamenin hauta. Kaikki haudat on louhittu kallioon ja koristeltu upein seinämaalauksin.
Deir el-Bahri ja Medinet Habu. Niilin länsirannalla Teebeä vastapäätä seisovat uuden valtakunnan faraoiden mahtavat hautajaisrakennelmat. Kuningatar Hatshepsutin ja Ramses III:n kuolintemppelit, Memnonin kolossit sekä Rameseum.
Thank you.
Edfu, Horuksen temppeli, joka on säilynyt nykypäivään asti, rakennettiin tälle paikalle yli 2000 vuotta sitten. Kolmiulotteinen rekonstruktio tarjoaa tilaisuuden tehdä virtuaalivierailu temppeliin. Philae, pyhä ja kielletty saari. Muinaisille egyptiläisille ja kaikille vuosisatojen ajan Niiliä ylös matkanneille maaginen paikka. Karnak ja Luxor. Kaksi suurta temppelikompleksia paikalla, jolla sijaitsi aikoinaan Teben kaupunki. Vaikuttavat ja runsaasti koristellut rakennustaiteen aikaansaannokset valottavat uuden valtakunnan historiaa, aikaa, jolloin faraoiden aikakausi oli mahtavimmillaan. Thank you.
Abu Simbel. Nubiassa kävi 1800-luvulla useita tutkimusmatkailijoita, seikkailijoita ja arkeologeja. Tässä aikoinaan kaukaisessa ja saavuttamattomassa paikassa saamme selville, mitä on tapahtunut yhdelle maailman 8 ihmeestä. Ramses II:n suurelle temppelille. Vuonna 1922 arkeologi Howard Carter löysi nuoren farao Tutankhamenin haudan kuninkaitten laaksosta. Faraon muumio löydettiin maanalaisesta haudasta, punaisesta graniitista tehdystä sarkofagista. Sitä suojasi 3 muuta sisäkkäistä sarkofagia, joista yksi oli tehty kullasta. Hautakammion seinämaalaukset kuvaavat hautausseremoniaa. Hovin jäsenet ja faraon seuraaja nähdään polttamassa suitsukkeita kuolleiden jumalan Osiriksen kunniaksi. Nämä seinämaalaukset tehtiin yli 3000 vuotta sitten. Tämä hautojen koristelutaide kehittyi huippuunsa osaksi siitä syystä, että pehmeä ja hauras kivi, johon haudat louhittiin, ei kestänyt korkokuvia tai kaiveruksia. Löydettyjen aarteiden taiteellinen arvo on mittaava. Faraon lehtikullalla, värillisellä emalilla ja puolijalokivillä päällystetty valtaistuin on upotustyön ja kultasepän taitojen mestarinäyte. Valtaistuimen jakkara, joka on koristettu sotavankeja esittävillä kuvilla. Kvartsisilmäisiä kullasta tehtyjä veistoksia, jotka esittävät faraota eri asennoissa. Puusta veistetty, lehtikullalla päällystetty soturi, jonka tehtävä oli vartioida hautakammion sisäänkäyntiä. Tutankhamenin kuolinnaamio paljastaa faraon piirteet. Egyptissä ei ole koskaan tehty huomattavampaa arkeologista löytyä. Hautaa ei ollut koskaan ryöstetty, joten päivän valoon ilmestyivät tuhannet tuntemattomat esineet, muun muassa jumalhahmoja esittäviä kullasta ja emalista tehtyjä koruja, joihin on upotettu skarabee, pyhä eläin, ja faraon sinetti.
puhdasta kultaa oleva arvokkailla kivillä koristeltu sarkofagi painaa noin 300 kiloa, ja se on aarteen varsinainen jalokivi. Nykypäivän kultaseppienkin on vaikea kilpailla muinaisten mestareiden taidon kanssa. Sarkofagin reunaan on kaiverrettu rukous, jossa pyydetään Nut jumalatarta kietomaan farao suojeleviin siipiinsä. Vuonna 1900